Siis tää oli melkein pahin mahdollinen mitä voi käydä. Mutta nuo lohkot on kyllä käyttökelvottomat. Arttu, mitä kävi? Leikkas kiinni. Joo. Kuulosti kuulemma ihan kaiviin koneelta. Hei, sulla on vissiin jotain nesteitäkin tullut tuolta pihalla. Tuo moottorin päällinen on ihan märkä. Moottorin päällinen. Joo, sit pakoputken alus on ihan märkä. Näköjään. Writing in the margins in my mind all day, sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space, till I landed on the record that my grandma would play. Talk sweet like jazz in the park after rain. What the grass smell green and the air feels safe. Put the phone on mute. No, tapa magneetto pois tosta. Eikö magneeton koppas? Jatkovarrella pyörimään, eiks niin? Totta kai. Pienellä herkistelyllä takaisin ajoa. Niin sulla on vissiin uusi rengaskin tai toinen vararengas. Samille. Ei vissiin pyöri yhtään. Vähän se tolla. Otetaanpa noin katteet ja muut tosta pois. Että ei niinku remuttamalla. Ei nyt mopoja vie paaliin. Ei että just pistetty minttiä ja muuta, mutta sitten päättää leikata. Niin, sanottiinkohan me ekassa videossa, että moottorille ei tehdä mitään. Perjantai. Mä sanoin Artulle, että otetaan tässä pikkukuva. Se kuva tulee nyt tähän. Ja mä sanon Artulle, että saadaan hyvä clickbait-otsikko, että nyt on kone pöydällä. Ja nyt tää päätyi toteen, että näin. Ja sit no musta tuntuu, että tää video menee melkeinpä tähän nyt tän moottorin operaatioon. Saa hyvän damage check video. Me saatiin nyt saitte varmaan pari osaa niinku ekstraa tähän nyt vai mitä? Niin. Joo, saakeli joutaa maalata vaikka konetta uusiksi tai sitten hankkia uudet lohkat, koska laakeripesät on vissiin vähän irtisanat. Et hyviä tarjouksia tohon sähköpostiin vai miten? Joo. Vai jumalauta, ei tuo oikein kokoista. Ja yhteistöitä sinne samaan sähköpostiin, ja jos haluaa tukea meidän projektiin muuten, niin sinne voi laittaa, jos haluaa donata tai jotain muuta muuten kuin ton linkin kautta, niin tilisiirtoja ja kaikkea näitä onnistuu. Niin. Saa lahjoittaa kans suuren pytyn ainakin. Tuolla on vähän liikaa tuolla astion pohjalla, mutta ei se haittaa, kun tulee kokonaan uudet jäähyrit ainakin. Koska nämä on niin paskat jäähyrit. Voi saakeli. Annakko rätin tuolta? Tämä. No vaikka se. Tää sen siihen maahan. Oliko kaasan? Tää vittua. Tuleeko se sittenkin paljon se? Ei kyllä ne mahtuu tänne helposti. Pitää kallistaa vähän oikealle tätä mopoa vaan. Sieltä tulee ne kaikki suunnilleen. Että nyt menee variin. Jännitys tiivistyy. Aivan vitun jäykkä nää kierteet. Kyllä se laajahallaan käynyt, voi perkele. Kyllä tää putken pois ottaminen jännittää vähän, niin näkee lämpöisenä. Siinä näkyy muuten männän alaosa. Mäntä ainakin ehjä. Oi vittu, tuo näyttää ihan kaameella. Tää näkyy kamerassa kovin hyvin, mutta Nyt lähtee snappiryhmään video. Näkö työkalupakkin tänne puolella?
Puolustustyökalut sinne puolelle. Kyllä ainakin putkesta tulee vähän jäätä. Sinne tippuu lemmari. Noniin. Siitä sen pitäisi lähteä. Noniin. Okei. Kansi ei ois paha. Näytäpä Niin katon ihan pientä. Mut se on käyttökelpoinen vielä. Mä näen renkaat on ehjät. Okei. Kampiakseli mennyt paskaksi, juu. No siis tää oli melkein pahin mahdollinen mitä voi käydä. Mut onneksi ei ollut tullut lohkosta läpi vielä. Mutta nuo lohkot on kyllä käyttökelvottomat. Sillä ei mitään vitun väliä tippuuko toi sokka nyt tonne noin vai ei. Kun ei lähde irti tämäkään. Tulee se sieltä. Vittu että on priimanen. Moo. Moi. Niin tosta on mennyt toi kampiakselin alaneulis. Kato, kampi pyörii tällä samalla tavalla kuin... Et toi ei pyöri ollenkaan toi. Niin se neulalaakeri sieltä alhaalta, kampiakselit siitä. Niin. Joo, näköjään. Nyt tää on ainakin väliä jo kylmänäkin tää alakerta. No se on jo mennyt, kato se on se kampiakselin laakeri mennyt siitä palapäin. Nee. Mutta sit se on niinku tehnyt mäntää jurmut, mutta ei oo mitään männänrenkaasta tai mitään. Okei. No joo. No siihen täytyy se kampiakseli tilata varmaan uusi kokonaan. Ja uusi pytty. On se hyvässä kunnossa. Kuinka vanha se on, ettei se ole se laakeri taas paskaa heti siinäkin. En mä tiedä, pitää kysellä siltä. Harvinainen immukaula. Tuufin Hike Flow. Kyllä sellainen vähän, että huhhuh. Näitä ei ihmettele mitään aina kun koen, niin sä oot kipeä. Ei vaan aina torstaisin mä oon kipeä. Milloin mä oon viimeksi ollut koulussa torstaina? Viime viikolla. En ollut. Etkö? Mä olin torstai ja perjantain pois viime viikolla. Tuufin Hike Flow. Mitkäs läpät tuolla? Vakiot. Joo. Ne pitäis päivittää vielä, mutta... Ei nyt oo ainakaan rahaa sellaiseen. Vähän toi immukaula revennyt tuolta. Varmaan tuolta sen toisen alakerran ehkä, jos se myy.